Energia. Yksi modernin yhteiskunnan peruspilareista. Se pyörittää tehtaita, antaa virtaa kaupungeille ja lämmittää koteja. MiComs on Ferranti Computer Systemsin kehittämä mittaritietojen hallinta- ja asiakastietojärjestelmä, joka voidaan määrittää niin tuottajille, siirtoverkko-operaattoreille, jakeluverkko-operaattoreille, toimittajille kuin jälleenmyyjille sekä energia- ja voimalaitosteollisuuksien kaikissa tuotantoketjun vaiheissa toimiville yrityksille. Energian tuottajien ja jälleenmyyjien monimutkaisten liiketoimintaprosessien automatisointi ja yksinkertaistaminen ovat MiComsin erityisalaa. Tarkastellaanpa lähemmin, mitä MiComsilla on tarjota toimittajille, jälleenmyyntiyrityksille. MiComs aloittaa sieltä, mistä sinäkin. Etsiessäsi uusia asiakkaita, me autamme vakuuttamaan heitä tehokkaalla hinnoittelu- ja hinta-arviolaitteellamme, joka luo sopimuksia optimaalisesti. Kun uusi asiakas on vakuutettu, me teemme kaikesta vieläkin helpompaa automatisoimalla asiakashankintaprosessin loppuosan. Mieti kaikkia vaadittavia toimintoja. Kyllä, aivan kaikkia tarpeellisia vaiheita. Asiakastiedot, mittaritiedot, mittarilukemat, validaatio ja laskelmat, mitä tahansa tarvitsetkin, me hoidamme asian. Mutta siinä ei ole vielä kaikki. MiComs huolehtii myös laskutuksen hoitamisesta kunnolla. Kaikki mittarilukemat ja asiakastiedot käsitellään ja sisällytetään laskuihin. Laskut lähetetään automaattisesti asiakkaalle sen jälkeen, kun ne ovat läpäisseet automaattisen validointijärjestelmän. Kun laskut on lähetetty, asiakkaiden pitää tietenkin maksaa ne ajoissa. Analysoimme kaikki mahdolliset tapahtumat varmistaaksemme, että oikea summa maksetaan. Jos laskuja ei makseta ajallaan, me merkitsemme ne automaattisesti ja järjestelmä luo muistutusviestin. Sinun tarvitsee huolehtia ainoastaan poikkeuksista. MiComs-järjestelmä hoitaa kaiken muun automaattisesti. Kuten näet, me tarjoamme kokonaisvaltaisen ratkaisun yrityksillesi. Me pienennämme palvelukustannuksia, kasvatamme tuloja ja teemme työstä helpompaa automatisoimalla ja parantamalla liiketoimintaprosesseja. Energia- ja voimalaitosyhtiöt kaikkialla maailmassa käyttävät MiComsia terävöittääkseen ostostrategioitaan, sillä ne tietävät tarkalleen, mitä asiakkaat käyttävät 15 minuutin välein tulevien päivitysten ansiosta. Säästääkseen rahaa maksamalla vain sen, mitä kuuluukin, sillä ne voivat laskea uudelleen ja varmentaa saadut laskukorvaukset. Lisätäkseen operatiivista tehokkuutta automaattisen suunnittelun sekä liikkuvan työvoiman ohjaamisen avulla. Optimoidakseen verkon käytön hallitsemalla kapasiteettia ja kysyntää ja varmistaakseen, että kaikki saavat tarvitsemansa kaasun. Lähentääkseen suhdetta asiakkaisiin ja pienentääkseen kuluja, sillä yhtiöiden asiakkaat voivat itse hallinnoida tiliään verkossa ja yhtiöt voivat itse olla yhteydessä asiakkaisiinsa monien eri kanavien kautta. MiComsin avulla päihität kilpailijasi.